Morjens ja terveiset tätä Kymijoen Langinkoskelta. Nyt on toukokuun 22. päivä ja vuosi 2021. Ja täytyypä sanoa, että onpa ollut omituinen kalastuskevät täällä Kymillä. Normaalisti olen ollut täällä 4-5 kertaa tähän mennessä, mutta nyt tänä vuonna johtuen keleistä ja lähinnä tulvista, niin ei ole vaan tullut käyttö oikein päässyt tänne. Mä tykkään kalastaa täällä Langinkoskella ja Kymillä niin alle 120 kuution juoksutuksilla. Ja nytkin tällä hetkellä on 150 kuutiota vähintään juoksutus. Eli paljon enempi kuin mitä yleensä tykkään, että täällä on kun tuun kalaan. Ja tässä tulin muutama tunti sitten paikalle, on vähän kalastellut jo. Ja yksi tärppi, yksi toutain myös ylös. Et jotakin elämää ollut, mutta yllättävän rauhallista. Ja nyt onkin tauon aika. Eli muutama tunti täällä on tullut kalastettu tänä aamuna ja käyttänyt semmosia pieniä mustarunkoisia, mustahäkiläisiä perhoja, jossa on pieni siipi. Koukkokoko on 4 tehtynä ja niillä mä ajattelin jatkaakin. Ai että tekee hyvää kunnon metukkaleipä ja lämmin kahvi. Vähän kylmä täällä on. 10 astetta ja tuulee aika rajusti. Joo, mä suljen kameraa hetkeksi ja jaetan tässä evästelyjä. Ja samalla testaan äänityslaitteita eli Saramonikin tämmöstä vastaanotinta ja lähetintä, niin ne on mulla testissä ja katsotaan miten ne toimii. Aseena mulla on CNDGT Solstice 6-7-8 luokka 14 kinttunen ja täytyy sanoa, että tää on ihan järjettömän hyvä taimen, meritaimen vapa, tittivapa. Todella helppoheittonen, todella kevytheittonen, mukava. Se yhdistettynä tällä Nextcastin Zone 475 grainisella siimalla ja uppotipillä, niin kalastus on kyllä todella miellyttävää ja helppoa. Ei muuta kuin ruvetaan toimeen. Normaalisti mä oon tän kohan tästä kalastanut tästä edestä niin hyvinkin lyhkäisellä siimalla ja aloittanut kalastuksen jo tuota kuivalta maalta, mutta mä oon tästä tänään jo kalastellut sen verran ja näin, niin tässä ei nyt tänään ollut ketään paikalla. Aina aloitetaan kalastus lyhyellä siimalla ja pidennetään siimaa pikkuhiljaa. Vaikka tänään tuulee paljon, niin silti päätin, että lähden kalastaa kevyillä välineillä. Näissä olosuhteissa tähän aikaan vuodessa niin ei tarvitse kuitenkaan heittää tuonne puoleen väliin
jokeen varit tai lyhyemmätkin heitot. Lyhyemmät heitot riittää ja vaikka tuuleekin, niin tää heittää sen vajaa 30 metriset heitot niin tähän tuuleenkin. Mä pidän koko aika näppi tuntumassa tätä rannaria, niin mä tunnen kaikki liikkeet, mitä tuo tapahtuu. Et jos joku kala käy vähän nykäsemässä. Kymijoki on mun vakiopaikko ja mä käyn täällä yleensä 10-20 kertaa per vuosi. Ja onhan tää Etelä-Suomen parhaitaan paras kalapaikka. Ja Langinkoskella tulee käyty noin 5-6 kertaa vuodessa ja loput sitten tuolla ylemmillä osilla. Joo, tähän aikaan vuodesta kannattaa uittaa aivan tuohon hiljaiseen virtaan asti toi perho. Ne voi olla täällä, nuo kalat täysin täällä tyynessäkin alueella. Eli kellurunko ja uppokärki, niin ne on todella hyviä pelejä siihen. Kymijoellahan tyypillisesti alkaa kalastuskausi maaliskuun alussa. Hyvin monena vuonna on päässyt aloittamaan kauden maaliskuun 1.–maaliskuun 15. välisenä aikana. Ja useasti maaliskuussa on kaksikin reissua tullut tänne tehtyä. Ja tähän aikaan vuodessa monesti niin en ole enää tullut, että kausi on ollut omalla kohdalla vähän niin kuin päättynyt jo. Jotkut jatkaa kyllä kesäkuun alkuunkin asti. Ja lohi aloittaa nousunsa tänne siinä kesäkuun puolivälin jälkeen. Vähän riippuu ketä kysyy, että noin kesäkuun puoliväli tai juhannuksen jälkeen, mutta siinä tienoilla ehkä vuodesta ja olosuhteesta riippuen. Joo, tänään heräsi 3.30 ylös ja
aloin valmistautua Kymille lähtöön ja täytyy sanoa, että aamulla kun katselin keliä, niin kyllä siinä mietti, että onko sitä ihan terve kaveri. Oli tää vähän kökkökeli. Nyt tää on paljon parempi jo, et tuuli on yltynyt, mutta aurinko lämmittää. Et oli ihan jäässä, kun pari tuntia oli kalastellut täällä. Ja tosiaan yksi toutain ja yksi todennäköisesti taimen tärppi tossa oli aamulla. Tästä pikkusen alaspäin, niin mulla tänään se tärppi oli. Ja sitten tuolta sillan alta tuli toutain. Kymijoen kausihan päättyy sitten syksyllä, että lokakuun loppuun saa normaalisti kalastaa. Sen jälkeen otan pari askelta alavirtaa päin ja sillä lailla lisää sitä perhon uppomista. Eli upotan perho aina.